Ruvetaan taas vähän aukaisemaan. Tai itse asiassa mä voisin näyttää muutaman, minkä avasin tuossa jo päivällä. Niin näette vähän, että ootas, täältä pitää laittaa tuo chatti päälle. Noin. Eli tämmöset sain noista aikaisemmista tänään, mitä vähän kerkesin jo aukasta. Eli tää menee omiin kokoelmiin ja on ihan perus kari tossa. Sitten sain Cooperin, mitä näistä kahdesta boksista yritetään etsiä. Se olisi vähän niinku se, että mikä olisi toiveena. Sitten sain Hardenin ja tää oli aika siisti. Mä en tiedä, onko tää valotus nyt miten hyvä, että miten tää näkee vähän heijastaa, mutta siisti kortti ja tässä oli hyvä. Tää oli kans numeroitu 275. Erittäin jeppi. Tää oli, ei oo aikaisemmin tämmöstä ollut ikinä, eli 5/5 Vanderbiltti. Tää on tosi siisti tää kortti. Harmi, että ei ollut kukaan niinku parempi pelaaja, mutta 5/5. Toivottavasti tänään tulisi joku vieläkin siistimpi, mutta lähdetäänpä kattoo. Ei se auta. En tiedä yhtään. Miksi mä näin vaan? No laitetaan tuonne nuoroskat sillä aikaa. Rötslitzberger. En tiedä niinku oikein, että mistä mä katon. Ehkä mä katon tosta näytöltä, että mitä. Steelers. Joo, tuo on väärinpäin. Minä tsekkaan. Mitä niitä pelaajien nimiä vaikka. Benin poika. Sitten tulee varmaan joku. Katsotaan sitä näin ja muuten. Joo, tää on varmaan ihan peruskortti. Boswell. Nyt meillä on jotain väriä siellä. Mä en tiedä millekä nää niinku näyttää. Like gold, black. No, mennään, katsotaan. Hei, tämä tunne, tää oli se, mitä on Netflixissäkin, eikä oo se. Eikä ookaan. Tää on varmaan vaan perus joku holofoil. Dalton Schultz. Andre Reed. Onkas tää? No, katsotaan. Jos ei mun löydät nyt nopeasti katsottuna, että minkä näköisiä nää on, niin katsotaan, mutta... Tää on väärin. Hei! Mikä tää on? Touchdown Masters. Larry Fitzgerald. Kattele sieltä, kun näitä mä näytin suosta. Joo. Mut huikeen näköinen kortti. Ja katsotaan Adonai Mitchell, mutta onks tää... En tiedä, tää pitää selvittää. Mä luulen, että tuo on joku vähän erikoisempi kortti. Ja sit meillä on varmaan Goffi, minä tiedän. Eiks tää ollut just se, mikä oli tossa Netflixissä joku? Detroit Lions. Tehdään silleen, että laitetaan tuo. Tää on varmasti joku, mä en tiedä mikä tää sitten niinku. Mä yritän katsoa nyt Travis Hunter ja Aston Jean. Joo. No tää on vähän haastavampi tämä nyt, mutta helvetin siistin näköinen kortti, niin katsotaan miten nää.
lähtee. Mutta hyvä, jos tuo olisi ollut joku siisti tossa. Tai joku harvinaisempi, niin olisi ollut aika hauska aloitella. Derrick Henry ei sano yhtään mitään. Taas on väärinpäin. Avataan täällä alla. Travis Hunter, eikö tuo ollut nyt Top rookie. Niin, no tossahan toi jo. Come on. Mut katsotaan mikä toi oli, mut katsotaan tuolta alta, mikä sieltä. Rookie Barroni. Travis Hunter. Rookie. Miksi näissä ei? No, mennään eteenpäin. Meillä on paljon avattavaa vielä. Epic Performers. Pitää aina tarkistaa, että onko jotain numeroitua täällä, mutta Robinson. Hei, toinen. Katsotaan noin päin. Lamar Jackson. Ravens. Mutta hetkinen. Tää on tää ei oo hologrammi ja tää on. Elikkä tää voisi olla sitten. Voisi olla joku pikkasen parempi. Ehkä. Rookie. Abdul Carter. Oliko meillä Abdul Carteria jossain? Ei. Lamar Jackson. Ja se voi olla näitä hauskoja inserttejä, mitä tulee niinku. Että ei ole mitenkään harvinaisia, mutta siistejä. Joo. No, tuo menee otetaan tosta. Ui saakeli. Tää ei ihan lähettää live-lähetys. Sattuu kaikkea. Mokia, mutta ei haittaa. Siistiä. Elikkä toimi laitetaan tuolta tohon esille. Sen verran siisti kortti. Ja ehkä laitetaan tuokin, koska vähän näyttää, että nää ei oo ehkä niitä ihan peruskortteja. Jos mä tästä tein ihan 3 tonnin. 3 tonnin juttu. Darnell Mooney. Ei arvokkaita. Joo. Hunter Henry. Joe Mixon ei sano yhtään mitään, mutta otetaan nämä kaikki muut talteen ja laitetaan nuo baseit tuohon. Joe Mixon. Ei. Hall of Fame. Tuo pitää kääntää. Ei tuo kyllä välttämättä ole mikään erikoinen, mutta jännä, että nämä on väärinpäin. Eli Joe Mixon. Kuka on Hall of Fame? Ei sano vieläkään mitään, mutta hirveet kädet, perkele. Patrick Willis. Hall of Fame. Ja siellä on taas joku toisinpäin. Aha. Katsotaan näin, että en katso minä tuonne, mutta katsotaan tuo kerrallaan tosta. Hall of Fameri. Mutta tämä Travis Hunter. Eikö tää on väärinpäin? Äsken oli oikeinpäin. Eikö tätä pitänyt etsiä? Oh. Varmaan kansi kun insertti. Rookie. Ei ole numeroitu ainakaan. Second edition.
Joo. Hyvänäköisiä on muuten nämä kortit. Rich Cannon ja McBride. Peruskortteja. Tää on vähän mielenkiintoista toi. Nyt nää voi olla tämmöisiä, mitä tulee. Nämä 2 ei ole ehkä välttämättä. Eikä ehkä tää, mutta nämä loput veikkaisin, että on ihan yleisiä juttuja, mutta katsotaan. Tääkin näyttää vähän, tää on punaisempi tää. Se on vaan nää Hall of Fame. Mutta on kyllä tyylikkäitä nää kortteja. Helvetin tyylikkäitä. Mennään näin, vaikka näillä ei ole arvoa, niin Mayfieldi. Taas on väärinpäin. Bratheri. No Travis Hunter ehkä paras 3. Oho. No se menee toploaderiin sitten. Brather. Quentin Johnston. Mikä Teslaa? Teslaa? En tiedä mikä. No siellä tulee taas toi sama, jossa on Caleb Jones. Tää näyttää siistiltä. Hyvä olisi vetää joku kallis kortti ja tässä vaan ihmetellä, että Hetkinen. Mikä tuo oli tuo? Mikä oli tuo kortti? Elikkä voitettiin matka Superbowliin. No, ei se välttämättä ollut, mutta katsotaan. Kid Report. Access code. Onks tää joku höpö juttu? Bixby. No. Access code. Nyt jos tein muut nopea, niin voit hyödyntää niinku ennen muita. En tiedä mikä toi. Ja kaksi basic-korttia. Ehkä tää voi olla ihan kuitenkin jonkunlainen. Otetaan vaikka tuo tosta pois. Katsotaan mihin me päästään. Noin, nuo on varmaan noita inserttejä, niitä me ei. Tää oli vähän mielenkiintoinen, laitetaan se tonne jemmaan. Ja toi on tuo. En tiedä. Mikähän tuo, minä vähän kerkesin innostua, että se oli joku harvinainen juttu oli tuo. En oikein tiedä, huorpajas juttu. En sano tuota nimeä. Olli Ekon. Onks nää kaikki nyt? No, mä pitää laittaa. Ronde Barb. Buccaneersista. Olli Gordon. Savion Williams.
Ruukie. Elevate. Se meni jo tuo Super Bowl. No niin. No ei sitten. Turhaa pihistelyt tälläkin. Trey Harris, Elevate. Rookie. Toivottavasti on hyvä rookie. Garrett Wilson. Onko tässä mitään? Ei. Ei oo, mutta pistetään se tuohon. Garrett Wilson. Frank Gore. En tiedä. Laitetaan varmuuden vuoksi muovia ympärille tuohon, niin kyllä noista aina jotain hyvää saa. Katsotaan miten meidän kuka tunnustaa, täällä joku toinenkin kattoo nyt tällä hetkellä, niin kuka tunnustaa, että on liittynyt aukaisemaan pakkoja. Eli nää voi laittaa tohon. Viimeistä pakkaa. Joe Namat. Taas on väärinpäin korttia. Gray Seibeli. Vähän näyttäisi, että olisi tämmönen color match, eli samaa väriä on noin taustalla, mikä on tossa. Tää on varmaan holo. Aharon! Laitetaan se kuitenkin tuohon. Katsotaan mitä on Aaronin takana. Tää ei ole ainakaan mikään merkattu kortti tuohon, mutta nyt näyttää jo vähän erilaiselle. Hetkinen. Mitä meidän piti täällä etsiä? Stained Glass Kaleidoscope Mikromosaikki. Mikä tää on? Mikä tossa on? No, tää on kyllä erikoiskortti tää. No mikä tää on? Tää nyt näyttää vähän jo paremmalle tää B. Hetkinen. No. Ei täälläkään niinku mitään merkintää ole, mutta mä en oikein tiedä, mikä toi sitten. Mitä tuossa oli lukuja? B. En tiedä. Sano Teemu, jos tiedät tosta. Joe Green oli viimeisen. Otetaan pikku herkkupala, mistä nyt nää tiedän. Otetaan. Täältä nimittäin tuli se 5/5 kortti. Toivotaan, että tässä vähän jatkuisit munkki sitten kuitenkin. Eli täällä on 3, 6, 7 pakkaa. Ja näistä minä luulen tietäväni jonkun verran, niin lähdetään liikenteeseen. Liikenteeseen sitten. Claxtoni peruskortti. Con! Se oli $1,5. Tää pistetään $1,5. King Kong. Tää menee nää kaikki pitää sitten säilyttää. Näillä löytyy sitten jatkossakin arvoa. Vaikka on ihan peruskortti, niin kaikki konit otetaan vastaan.
Siellä näyttäisi olevan vähän holofoilia tai Jaylen Brown. Taitaa olla ihan perusholo, ei oo refractori. Derrick Queen peruskortti. On se refractori, eli tuolla näkee sitten, että millä näillä refractorilla on aina vähän enemmän arvoa. Nää ei ole ihan perus. Eli jatkoon pääsee molemmat. Hyvä startti, vaikka ei ole mitään isompaa, mutta jatkoon pääsee. Molemmilla on arvoa, näillä ei ole niinkään. Hyvin sä vedät. Tarkoitatko lähetystä vai että vedän hyviä kortteja? Rudy Gobert. Porter Jr. Meillä on Go Time. Insertti. Challenge Green. No. Nämä on kans ihan siistiä kortteja. Ei ole ihan se peruskortti, mutta ei ole mikään niinku kovinkaan harvinainen. Ja Ingles löytyy sitten viimeisenä. Näitä on kans mulle muutamia tullut. Go Time. Nämä menee oikeastaan samaan kastiin kuin ne, jos tulee, niin mä näytän semmoset. Että näitä nyt ei ihan joka pakasta löydy, mutta ei ole mikään semmonen harvinaisuuskannu. Caleb Martini, Buzelis. Ja nämä on näitä, mitä mä sanoin, että nämä tommoset niinku koripallon näköiset, niin on vähän samantyyppisiä kuin nuo. Että ei ihan joka pakassa, mutta nyt on sentään variantti, eli se on holo Marshall. No, ei se paras, mutta ihan siisti kortti. Ja sitten mennään sivuttain. Malva ruuki. No, laitetaan tää. Näitä ikinä tiedä, milloin pystyy myymään jollain. Myymään jollain eurolla eteenpäin. Niin mennään nyt tuohon riviin. 2 ekaa oli ihan hyvä, mutta nyt ei ole oikein osunut. Orford, Johnson. Nyt punainen näyttäisi hyvälle, mutta kun tuolla on tuo sininen, valkoinen ja punainen, niin silloin se ei ole mikään hirveän harvinainen. Jos ei ole tietenkään, se on ruukie. On hyvää ruukie. Sikarski. En ole kuullutkaan, ihan reellisesti sanottu. Ja Watkinsin. No, tuo menee tuohon, mutta ei oo Cooperia. Ei oo Cooperia. Katsotaas. Kolek. Huarteri. No nyt näyttää punaiselle, mutta joo, se on taas samaa. Jaylen Brown, toinen Jaylen Brown. No ei voi. Ja Morantti. Joo, ei nääkään ole. Ei oo vielä tullut Blasterista oikein mitään ihmeellistä. Toi koni oli ihan hyvä tossa. Se on melkein paras ton Brownin kanssa. Jimmy. Larry Bird. Tää menee Saulille ihan selkeästi.
Tuo on väärinpäin tuo kortti. Tästä. Tuolla. Se on Holotaan Refractory Rookie. Ei ehkä mitään toivottiin. Ei Marshallia. Eli normaali holo, mutta siistin näköisiä edelleen nää. Hyvin ainakin tässä valossa näkyy nuo insertit. Sitten. Viimeinen tästä blasterista. Daltoni. Tälle voi antaa ihan vaan tosta ilmeestä. Ilmeestä voi pikkasen palkita. Jaha, nyt meillä on vähän... Voisiko kerrankin olla Karista joku vähän parempi? Tää on insertti, mutta eli ei ole mikään niin harvinainen, mutta harvinainen kuitenkin. Voisiko kerran elämässä olla? Jimmy. Oi perkele. Tää olisi ollut kyllä ihan hyvä, jos olisi ollut toi. Aina hirveä pettymys, kun kisuttelee aina näillä joukkoilla. Mutta joo. Tää blasteri ei kyllä antanut nyt käytännössä hirveästi. Tää oli oikeastaan, tää koni oli hyvä. Mutta tossa jo aikaisemmin, mistä oli se James Harden, niin nää on kanssa aika siistejä kortteja, nää ihan niinku peruskortitkin, mutta täältä pitäisi löytyä vähän parempaa. Pikkasen parempaa. Jos vaan sattuu nyt olemaan tuuri kohdallaan, niin vaikka nämä kaikki on oikeastaan aika siistiä kortteja noin niin kuin mun mielestä, mutta katsotaan. Ron Holland. Tää on peruskortti. Sabonis. Jalen Brunson. Eli täällä kun näkyy tuo Concourse, niin se on niinku perus. Ja tää pitäisi olla, kun tässä on tämmönen musta S, niin pitäisi olla sit vähän niinku harvinaisempi. Meillä on Luka, mutta on näin. Eli tää on näitä inserttejä. Tuossa näkyy hyvin, tuolla lukee Premium Level, eli pikkasen parempi kortti. Ja tää on varmaan se Cracked Ice. Vaikka tuossa lukee tuo Concourse. No voi olla kyllä väärässäkin, mutta tää on siis erikoiskortti versus näitä peruskortteja. Tässä näkee aika hyvin, miten toi käyttäytyy tuo kortti. Hyvä alku. Mulla ei Doncicia ole kyllä ihan hirveästi vielä ollut, niin se pääsee tuohon selkeästi. Ja nää menee syrjään. Ja katsotaan mikäs meillä on tuo. Joku on käynyt kattelemaan tuolla. Mut julkiseksi ei uskalla näitä laittaa ainakaan vielä, kun pitää vähän katsoa. Nämä värisäädetkin on vähän huonosti tossa ja kaikki, mutta ja mikki ei ole vielä kunnollinen, mutta katsotaan jossain vaiheessa. Devin Carter. Ja sieltä. Ei vitsi, kun olisi ollut vähän erikoisempi kortti. Tuo menee Collectioniin. Murray. Ja Quickly. Tää on taas vähän näitä erikoiskortteja. Tää
kanssa, mutta näissäkään ei taida. Sen ihmeellisempää muuta kuin ulkonäkö olla pikkasen erilaisempi, mutta kari menee aina. Oli sitten harvinainen tai ei, niin se pääsee aina näytille. Mä muuten ajattelin, että jos jossain vaiheessa tuo, missä on se pelipaita, niin siihen saa näitä kortteja jotenkin silleen nätisti laitettua, niin olisipahan varmaan aika hieno homma. Durant. Nasrid. Nää on parempi. Toinen Durant. Onkohan näillä jotain eroa näillä varianttijutuilla? Tää on, joo. Tää on varmaan tää ihan peruskortti ja tää on sitten vaan tää pikkasen parempi. Pikkasen parempi. Onko Luka 10 kortti? Ei huono. Mogbo. Mä luulen, että jos se Luka on 10 kortti, niin laitetaanpa se heti pikkasen parempaan muoviin. Voisi toki olla, vaikka ei ole, niin pitäisi olla ihan niin harvinainen tää Lukaan kortti, mutta varmaan Luka on aina Luka. Niin otetaan vastaan. Hieno se kyllä on. Hieno se kyllä on. Tää saa vaan normaali. Mut jaa. Niin tää on vielä hauska, kun tässä lukee Lakers, mutta Dallasin vermeissä. Joo. No mut jos sillä arvoa, niin en oikeastaan ihmettele ollenkaan, että ei vitsi, kun olisi tullut joku erikois. Kyllä maistus aika hyvälle vielä ottaa tälle iltaan joku semmonen kunnollinen kortti. Embiid. No nyt tulee varmaan pikkasen jotain erilaisempaa. Täällähän oli nyt ennen kuin mä katon tuon, niin. Täällä on elefantti ja tiikeri prismoja. Koska täällä on Nikola Jokic. Oi vittu, olisiko tää joku? Load Stars. Tässä on siellä alla on toisinpäin. Katsotaanpa näin. Load Stars. Tää on kans vähän niinku samantyyppinen ilmeisestikin tässä kuin tämä tuossa toisessa sarjassa. Eli ei niin harvinainen, mutta veikkaan, että tälläkin arvoa löytyy tällä. Ja Morant. Tyrese Maxey. Jaa. No nytpä meni. Tää Load Stars on kyllä en tiedä. Jotenkin tuntuu, että ne on hienompia oli noin, mitkä oli tässä futisjutussa nuo kortit, mutta ei se mitään. Ei oo vielä tullut onni potkassu kunnolla, mutta onneksi nää ei maksanutkaan. Joo, hirveästi.
Kyllä me nyt yksi vielä löydetään joku pikkasen parempi. Dalton Knecht. Onks tää taas tuo Lodestar? Ei. Miksi se on tommonen kultainen? Zubak. Joo, katsotaan kohta minkälainen. Toi on taas väärinpäin tuolla. Mezzanine level. Eli tääkin on pikkasen niinku harvinaisempi, mutta ei ehkä pitäisi olla mitään semmoista erikoisempaa. Da Silva. Desmond Bain tulee viimeisenä. Joo. Pikkasen harvinaisempia, mutta ei vielä semmoista niinku oikein juhla-aihetta ole kyllä näissä. Anthony Davis. Leonardi. Rookie. Mikä on rookie? Joo, ei oo mikään erikoisempi. Anthony, Bona. No, Bona en tajaa, jos laittais. No, saa se. Ei sitä ikinä tiedä, kun ne on niin kivan näköisiä kortteja, jos joku näitä ostaa. Rookie. Rookie Bona. Aina menee väärinpäin. Jalen Green. Adebayo. Haliburton. Vähän parempi toi kortti. Jalen Brunson. No Jalenkin on hyvä. Ihan jeppis. Täällä ilmeisesti löytyy tässä sarjassa joku semmonen mikä on erikoisesti leikattu se kortti. Tää ei oo tämmönen niinku kulmikas kortti, vaan siellä on jotenkin leikattu vähän eri tavalla. Niin katsotaan, jos löydetään yksi sellainen. Ja Morant. Lakers, rookie. No. Nyt tulee vähän kyllä erikoisempi. Knecht. Vaikka tätä on harvinaisin, mitä nyt tässä paketissa on tullut. SGA. Dalton Knecht. Rookie Revolution. Joo. Otetaan näin päin. Näin jo vähän nimeä, mutta katsotaan. Cade Cunningham. Tälläkin on varmaan arvoa, veikkaisin näillä kahdella. Tai siis semmoista pientä arvoa. Dalton Knecht. Jännä nähdä miten oliskohan Cunninghamista niin jopa MVP:ksi tällä kaudella veikkaan, että näillä kahdella on kuitenkin ansainnut tämän toploaderin tästä. Durantti saa nyt mennä tonne pakkaan. Jokici katsotaan kans, mutta pitäis katsoa tuo.
No. Ei huono. Luka oli hyvä. Vaikka muutama pakka on vielä tuossa jäljellä, mutta vielä pitäisi odotella vähän noita isoimpia kortteja tuolta. No kyllä vähän semmoinen fiilis, että tästä ei tule nyt mitään, mutta katsotaan. 2 pakkaa. Ui. Freeman. Hetkinen, mä oon nähnyt tämän kortin tossa. Wemby. Veikkaan, että tälläkin on vähän enemmän arvoa kuin noilla muilla. Ja taas siellä on väärinpäin. Katsotaan tää. Wemby menee kyllä jatkoon. Tää on kans tää sama tää mezzanine level. Kobe White viimeisenä. Tääkin on tää ruukieni. Vähän ehkä erikoisempi. Premier Level on tää. Eli tää on nyt varmaan niinku paras näistä kuitenkin näistä prismoista. Voisin kuvitella. Eli jos Luka olisi tullut niinku tämmöisenä versiona, niin olisi ollut arvoa, mutta mä veikkaan, että Wembyllä on kanssa. Kuitenkin aika hyviä pelaajia tullut niinku näistä. Semmoisia, vaikka niitä ei niinku ihan parhaimpia, mutta ei noita niinku ihan paskempia. Jos katsoo niinku riviä, niin on tässä alkaa olla aika hyvä setti ja yksi on vielä jäljellä. Alkaa kohta jo suojat loppumaan. Sen verran tullut ostettua näitä kortteja. Oho, se kippasi tuonne. Laitetaan Wemby tuohon eteen kuitenkin vielä. Noin. Ei huono. Viimeistä viedä. Kohta on tunti meillä täynnä pakkojen avaamista, niin meillä on niinku vielä olisi kuitenkin avattava. Cade Cunningham, meillähän oli tuo Cade. Draymond. Taas on väärinpäin tää kortti. Draymond. Toinen Wemby. No niin, nyt alkaa jo näyttämään vähän pikkasen paremmalle. Paitsi vaan kumpi näistä sitten on tää nätin pitää. Mikä on tällainen mezzanine level? No katsotaan täältä vielä tää viimeinen. Tatum. Tässä ei ole mitään merkintää sitten tässä. Eikä ole tässäkään. Täältä pitäisi löytyä jotain. Siis pitäisi, mutta nämä kaboomit, jos siellä sattuisi löytymään, niin ne on järjestää, niin ne on niitä tonnin kortteja tai 20 tonnin kortteja, jos löytyy oikea pelaaja, mutta eihän sitä täällä ole, mutta katsotaan minkälainen
Absolute Football 2025 Mega. Megaboksi. Eli 1, 2, 3, 4, 5. Meillä on 6 pakettia. Otetaan hörppyvettä. Eihän tää nyt ollut se sama, mikä oli tossa aikaisemmin. Ei. Niin toinen oli mosaikki ja nyt on Absolute Football. Vähän tiukasti. Nyt tarvii taas vähän selvitystä, että mikä on mikäkin, mutta... Jaden Blue. Mistäs tää edes on? Rookie. Cowboys. Felton. Rookie. Mikä Scorton? Nick Scorton Panthersista. Onko tää sivuttaa? Hog Heaven. Brian Thomas Jr. Ei sano yhtään mitään, mutta... Siistin näköinen kortti. Onks nää nyt sitten oikein päin? Derrick Henry. Ja Hamilton. No niin, olihan täällä vielä yksi kortti. Lamar Jackson. Tästä minä olen kuullut tästä tyypistä. Laitetaan se tuohon nyt hetkeksi. Katsotaan tää. Okeven. Joo, tää voi olla. Tai siis varmaan onkin niitä inserttejä. Mut hienon näköinen. No ei me tätä Lamaria vielä oteta. Kyllä tuota jossain. Pikkasen jotain parempaa, niin olisi ihan kivaa. Loveland. Steelersin kaveri. Chase Bengals. Rookie Wave. Kyle Williams. Katsotaan. Nyt pitää kaivaa täältä Hetki pieni pitää kaivaa. No enpä kaivaa vielä. Kestää hirveästi, rupeen katsomaan noita, mutta... Rookie Wave. Kyle Williams. Nakua. Ramsista. Olavi. Saintsista. Ja Brown. Sanokaa joku, joka tietää, niin onko hyvä jätkä? En oo yhtään seurannut, mutta... Tää oli vähän semmonen ostos, että pystyy sitten niinku niille, jotka NFL vähän ehkä enemmän seuraa, niin voin lahjoittaa ehkä. Tai sitten voitte ostaa eurolla. Tai 2. Riippuen hinnasta. Tai ylipäätään kortista tietenkin. Ferguson. Ekbuka. Buccaneers.
Montgomery. No nyt näyttää pikkasen niinku erilaisille. Rookie. By Storm. En tiedä, mutta tuo sopii hirveän hyvin tuo. Burden 3. Katsotaan minkälainen tuo sitten on vähän myöhemmin. Hei, tämä tii. Joe Burrow. Ihan peruskortti, mutta otetaan säilytykseen se. Drake May. Ja sitten Broncosin kaveri. Joo. Mä veikkaan, että näillä on vähän enemmän arvoa näillä futis rookiet. Mitä on sitten no en tiedä. Voi mennä ehkä niinku ihan samoissa kuin toi Knuoppeli ja sitten tää Cooper Flagi, niin ihan nämä peruskortitkin menee yllättävän hyvää hintaa. Mitä on nyt seurannut niitä, niin kannattaa ehkä säilyttää. Ikinä ei tiedä, kun laittaa myyntiin, että kuka maksaa ja miten paljon. Oladejo. Mikä Raiders? Mä en tiedä, että milloin ne pelaa rookia Raiders. Jordan James. Rookie Premier. Täkä. Jaa. En tiedä tuostakaan. Flowers. Fields. Daniel. Ei oo vielä näkynyt sitä kaboomia. Mikäs tää kortti nyt sitten on? Rookie Premier. Joo. Pistetään säilöön. Tuohon. 2 pakkaa. 2 pakkaa löytää kaboom. Oispa kyllä aika veikki. Ei semmoista munkkia kyllä käy, mutta mikä Coltsista? Henderson. Walker 3. Eikö se Walkeri ollut jossain? Oli varmaan. Eikö tuo oli Burden 3 ja tää on Walker 3. Säästä pakkoja seuraavaan striimiin. En säästä. Ui. Devoted on Walking Tall. Jaha, tiedä vaikka olisi hyvä. Dolphins. Judy. Tracy Junior. Aika paljon tulee näitä rookia juttuja. En tiedä, vaikka olisi hyvä tämäkin. Menee taas yksi ilta yksi ilta sitten näitä vähän katteliessa, mutta ei ole paljon enää. On 1 blasterboxi enää tossa, niin avataan se.
Mikäs tää? Jack Sawyer. Rookie. Onko tää joku... Kun tää on kultainen kuitenkin, ei se varmaan. Rookie. Raheli. Joo, siistin näköinen vaan. Tää on... Hei. Hei, tuolla oli... Nyt se varmaan, kato, tuli se... Tuolla oli paksumpi kortti tuolla takana. Mitenkä mä nyt aukasen? Tuolla on paksumpi kortti tuolla... Ehkä. Tai sitten minä kuvittelen. On se varmaan yksi kortti. No niin. Joo, nää pitää ehkä kääntää. Minä käännän täällä alhaalla, että minäkään en näe. Ei oo kaboomi, mutta se on varmaan joku... En tiedä. Liget. Bryce Young. Onko tää nyt se paksu? En tiedä, onko siellä paksu. No. Oliko ne kaikki liimautunut? Katsotaan. Tuo on kans tossa väärinpäin. Vähän kyllä tuntuu sille, että siellä on joku isompi kortti. Ray McLeod. En tiedä, mutta kuulostaa hyvälle. En tiedä, kuka se on. Tää on kans toisinpäin. Ei. Miten nää tulee? Mikä tää on? Mukuba? Mukuba. Oisko nyt... Nyt on varmaan se paksu kortti. Ja viimeinen pakka. Siis tästä oli. Onko tää väärinpäin? Oo. Käännetään vielä toisinpäin. Draft Diamonds. Kuka tunnistaa? Oi! Pukanakua. Rams. Draft Diamonds. Relikkikortti. Ui. Kyllä. Siinä on pikku patchi. Laitetaan. Pukanakua. Hyvä nickname. Eikö... Joo, olikin tää ihan perus. Pukkaa! Aika siistinen käden. Pukanakua 2023. Katsotaas mahtuuko pukaa sen. Mikähän tällä voisi olla hinta? Puka. No, saatiin ainakin
jotain vähän erikoista. Ei, tää on kyllä vähän liian nafti on tuo. No, ei ois kunnon suojaa paitsi no ois mulla tietenkin ollut se magneettikotelosuoja, mutta jätetään toi vaikka tuohon. Sitten vedetään viimeiset. Tunti 17 minuuttia mennään, että pääsee lopettelee. Tää oli oikeastaan ihan hauska kokeilla tätä striimiä, että miten tää kaikki toimii. Aika paljon oli säätämistä tässä. Ja vielä pitäisi nuo mikkijutut tosiaan laittaa ja laittaa kondikseen, niin on sitten vähän miellyttävämpi kuunnella ja voi ehkä jotain juttua tehdä sitten ihan tuonne julkiselle puolellekin. Mutta 7 pakkaa jäljellä. Caleb Martin. Mobley. Oisko Knuppeli? King Kong. Kyllä. Khan Knuppel. Joo, no ei se haittaa, vaikka se luka on muutama dollari, mutta tällä kaverilla on arvoa, sen tien ja nyt. Ja Marshall. Kaikki nämä tulee menemään aika hyvällä hintaa. Menee jo nyt. Mutta nyt kun flagin saisi vielä tosta näistä viimeisistä, niin olisi aika onnistunut pakkojen repiminen. Tyler Kolek. Beringeri nyt ei kovin hyvä ruukia oo. Holofoili on siellä. Olisiko Cooper? Ei. Alex Tuhi, joo. No, Refractor on kuitenkin. Tällä nyt ei ole kyllä mitään arvoa, mutta pääsee nyt ainakin noihin muoveihin. Nyt kun vielä vedettäisiin joku Khan tuolla, niin olisi aika makosa. Jimmy. Ivy. Nyt jos... Ei, tää on se punavalkosininen. Hornetsin voisiko olla kuitenkin King Kong? Ei se kyllä ole. Grant Williams. Ja Derek Queen. No. Ei ollut siinäkään hirveästi. Mutta ei ole kyllä paljon Cooperia näkynyt näissä pakoissa. Yhden Cooperin sain tossa. Aukasin se yhden boksin tuolta, mutta jos tulisi toinen, niin olisi aika jees. Rookie. Serenity. Onko Larry... Tunnistako otsista Larry Bird? Ei. Dirkki. Novitski. Siinä on vähän nostalgiaa. Serenity. Perus Serenity. Ja Wikin. Tää onko tämmönen nostalgia-pläjäys kyllä tääkin. Dirkki. Kolme jäljellä. Claxton. Walkeri.
me saadaan vähän erikoista. Hetkinen. Ei tää numeroitu voi olla, vai voiko? En tiedä, ruukie. On. 120/199. Se on se, mikä Young Hansen. (120/199). Saatiin 1 numeroitu ainakin. Ja ruukie. Katsotaan vielä tosta jälkeenpäin, että mikä tuo on. Joo. Mä vähän arvelin, että kun mä oon kerran tämmösen jo saanut tämmösen 199, että se on nimenomaan tuo yläkulma on tai tuo väritys on tommonen erilainen. Ei oo se normaali koripallo. Mut ruukien Hansen ehkä voi, no ei se kyllä kovin hyvä. Tai niitä parhaimpia ainakaan oo. Mutta saatiin ainakin 1 numeroitu kortti. Katsotaan, jos saa vielä jotain pikkasen parempaa. Ihan hyvä. Ihan hyvä, mutta vitsi kun olisi ollut joku pikkasen parempi ukko tuossa, niin olisi ollut hyvä. Jackson Hayes, VJ Edgecombe. Tää menee säilytykseen tämä ruukie. Elä sanoo, että tämä nyt on... Oh. Onks tää nyt se valko sini? On. Vittu kun aina säikäyttää tuo. Kun on näitä 5/5 nuo punaista. VJ Edgecombe. Entinen. Taisi olla tuo Golden Statein kaveri tää. Joo. Tuo on aina paha tuo punainen yläosa, kun jännittää avata, että mikä. Kerran kun se on sattunut olemaan se koko punainen kuitenkin. Niin. Vähän jännittää aina tuo yläosa, kun aukaisee näitä pakkoja. Viimeistä vietä. Oisko meillä mahku? Clint Capela. Cameron Jones. Väärinpäin. Rookie. Ace Bailey. Refractor taitaa olla. Ja Hardy. Ei joku perusholo. Mut muoveihin menee. Noin. Siinä olisi muutama pakka aukastu. 1,5 tuntia. Nämä viimeiset oli oikeastaan aika hyviä. Nämä 2 viimeistä. Ja tuossa on varmaan aika paljon tommosia kortteja, mitä en tiedä, että mikä niillä arvo on, varsinkin noilla futis. Jenkkifutisjutuilla. Tuossa on nimittäin huomiselle pikkusen hommaa, kun katsoo vähän näitä arvoja, että jäikö tästä miten pahasti tappiolle, mutta siistejä kortteja, muutama karri, muutama vempi. Ruukiet. Tää pitää selvittää. Tää olisi mitä mä vähän jäin miettimään. Ja tässä on tosiaan tää Hardenin tää 275.
Cooperi, aina hyvä. Vetää 5/5. No, sanotaanko, että ei huono päivä.